soitsit mielialahäiriöpoliklinikalle. Eli sä oot saanut toukokuussa sen kirjeen, että sä saat lähetteen, se tulee viimeistään elokuussa. Ja nyt siitä on 7 kuukautta. No onneksi sä oot vielä hengissä. Niin. En tiedä, kenen ansiota, mutta... Mä oon toimittaja Maria Veitola. Ja mulla on ollut pitkään haave päästä kokeilemaan siipiäni dokumentaristina. Nyt me halutaan tähän meidän dokkariin huumeiden käyttäjiä ja myyjiä. Niin tehdäänkö tonne noihin ryhmiin ilmoitus? Mä tapasin dokumenttiohjaaja Sami Kieksin ja me huomattiin pohtivamme samoja asioita. Niin pitkälle kuin elämää muistan, niin oon niin kuin miettinyt, että haluan tehdä pornoa. Kuka auttaa sitä, joka tarvitsee apua? Tämä en tiedä toivonut, mutta ajatellut, että olisiko parempi, että se lapsi kuolisi. Että ei se ole ihmisarvoista elämää, että sulla ei ole kattoa eikä sulla ole ruokaa. Ja sä meet missä tahansa. Hyvinvointiyhteiskunta perustuu luottamukselle. Nämä tyypit, ketä ohjaa Suomen kansaa. Sitten mun mielestä pitäisi tapon yrityksestä kaikki linnaan. Miten me voidaan itse valita? Mutta jos se vaikuttaakin negatiivisesti, kun sä levität valheita. Siis kyllä, siis kaikki me saadaan paha aika myös. Ja ollaanko me oikeasti vapaita? Sulla on niinku 2 ydinkumppania. Elikkä Sanna on toinen ja Tiina on toinen. Sun tyttöystävän sulle privaatisti lähetetyt kuvat olikin kaikki kuvia. No se oli ihan mun ehdotuksesta, että jos näyttää tolta, kannattaa se ottaa rahat pois. Jos ei olisi rahaa, niin onko jotain muita tapoja maksaa? No aika monet myyjät ottaa jotain elektroniikkaa niin kuin vaihdossa esimerkiksi ja jotkut varmaan myy itseään ja tulee. Ihmiset kiinnostaa mua ja siksi me alettiin selvittämään, mitä meille oikein on tapahtumassa. Veitola Doc. 29. joulukuuta MTV-katsomossa.